Mutta nyt sitten, Tuomas ja Hannele, sen jälkeen Anni ja te, Tuomas, yes. Liebe Kolleginnen und Kollegen, Freundinnen und Freunde, Genossinnen und Genossen, sehr geehrte Anwesende. Zuerst möchte ich mich für die Einladung zu eurem Festival bedanken. Kitos. Leider bin ich kein geübter Redner. Ich hoffe, ihr seht mir das nach. Rakkaat kollegat, ystävät ja toverit, suuresti arvostetut läsnäolijat. Ensiksi haluaisin sydämellisesti kiittää kutsusta festivaaleillenne. Valitettavasti en ole mikään harjaantunut puhuja, toivon, että se ei haittaa teitä. Mein Name ist Thomas Knecht, geboren wurde ich im Januar 72 in Frankfurt am Main. Ich bin nicht verheiratet, nicht verpartnert und habe keine Kinder. Nimeni on Thomas Knecht. Olen syntynyt tammikuussa 1972 Frankfurt am Mainissa. En ole naimisissa, minulla ei ole kumppania eikä minulla ole lapsia. Ich bin gelernter Koch, aber seit fast 10 Jahren nicht mehr in diesem Gewerbe. Meine Hauptarbeit ist die Pflege meiner Mutter. Ehrenamtlich arbeite ich seit 6 Jahren in einer psychiatrischen Klinik, wo ich das Internet-Café betreibe. Olen koulutukseltani kokki, mutta en ole työskennellyt enää tässä ammatissa vajaaseen 10 vuoteen. Minun päätyöni on äitini hoitaminen. Olen toiminut jo 6 vuoden ajan luottamustehtävässä eräällä psykiatrisella klinikalla hoitain Interkahvilaa siellä. Aufgewachsen bin ich in Friedrichsdorf-Köppern, einem Stadtteil der Stadt Friedrichsdorf an den Hängen des Taunus, am Mittelgebirge in Südhessen. Köppern hat knapp 7000 Einwohner und ist politisch eher konservativ geprägt, was nicht immer so war. Olen kasvanut Friedrichsdorf Köppenissä, joka on kaupunginosa Friedrichsdorfin kaupungissa. Friedrichsdorf on Taunusvuoren rinteellä oleva kaupunki. Taunus on keskisaksalainen vuoristo Syd-Hessenissä. Köppernissä on vajaa 7000 asukasta, ja se on poliittisesti pikemminkin konservatiivinen, mitä se ei toki aina ole ollut. Bei der ersten Kommunalwahl nach der Befreiung vom deutschen Faschismus hatte Köppern für ein halbes Jahr einen Kommunisten als Bürgermeister. Da beide Arbeiterparteien SPD und KPD die Einheit herstellten, als sozialistische Einheitspartei kandidierten, damals erhielt diese Liste von 1011 Wahlberechtigten 1003 Stimmen. Im Sommer 1946 wurde diese Wahl auf Anordnung der US-amerikanischen Besatzungsmacht als undemokratisch aufgehoben und beide Parteien mussten sich wieder trennen. Ensimmäisissä kunnallisvaaleissa, kun oli vapauduttu saksalaisesta fasismista, Köppernillä oli 1,5 vuotta kommunistinen kunnanjohtaja, jolloin molemmat työväenpuolueet, SPD ja KPD, ehdottivat yhdistymistä ja nimeksi ehdotettiin sosialistinen yhtenäisyyspuolue. Tällöin sai tämä lista 1011 vaalioikeutetulta 1003 ääntä. Kesällä 1946 amerikkalaisten miehitysjoukkojen määräyksestä vaali todettiin epädemokraattiseksi ja molempien puolueiden piti jälleen erota. Bis 1972 hatte Köppern dann einen SPD-Bürgermeister. Ab 1958 einen SPD-Mann, der bis zur Befreiung vom Faschismus ein braunes Parteibuch sein eigen nannte. Vuoteen 1972 Köppernillä oli siten SPD-läinen kunnanjohtaja. Vuodesta 1958
SPD-läinen mies, joka vuoteen 1945 piti omanaan ruskeaa puoluekirjaa. Bei der letzten Kommunalwahl wählten in Köppern rund 34% CDU, konservativ, und 23% SPD, sozialdemokratisch, rund 21% Grün und 16% konservative Freie Wähler und rund 6% liberal FDP. Viimeisissä kunnallisvaaleissa valittiin Köppernissä noin 34% oikeistosta, noin 23% SPD:stä, joka on sosiaalidemokraattinen, noin 21% vihreistä, noin 16% saivat riippumattomat ja 6% FDP demokraatit. Weder die Partei Die Linke noch die Deutsche Kommunistische Partei hatten die Möglichkeit, eine Liste aufzustellen. Trotzdem ist der Köppern ein schöner Ort, der eine Reise wert ist. Puolue Die Linke oli, eli vasemmisto, eikä DKP, ei Puolue Die Linke, eikä DKP saaneet asettaa listaa. Kuitenkin Köppern on kaunista seutua, jota kannattaa käydä katsomassa. Noch einmal zu mir. In der Kommunistischen Partei bin ich seit September 1997 organisiert. Von 2002 bis 2015 war ich Mitglied des Bezirksvorstands Hessen der DKP und seit der Gründung im Jahre 2006 bin ich de facto Leiter von DKP Queer. Seit 2010 vom Parteivorstand der DKP dazu gewählt. Seit 2008 ist DKP Queer eine offizielle Kommission des Parteivorstands der DKP. Kerron vielä itsestäni. Olen liittynyt kommunistiseen puolueeseen syyskuussa vuonna 1997. Vuodesta 2002 vuoteen 2015 olin DKP:n Hessenin piirijohtokunnan jäsen ja vuodesta 2006 olen käytännössä johtanut DKP-kveeriä. Vuonna 2010 minut valittiin DKP:n johtokuntaan. Vuodesta 2008 DKP-kveer on ollut DKP:n johtokunnan virallinen toimikunta. Die DKP tritt für die Anerkennung und rechtliche Gleichstellung von Lebensentwürfen jenseits der bürgerlichen Ehe ein und fordert die Gleichstellung selbstbestimmter Lebensweisen. Sie steht an der Seite emanzipativer gegen Diskriminierung gesellschaftlicher Minderheiten wirkenden Bewegungen aus dem Programm der DKP. DKP haluaa, että verrattuna porvarilliseen avioliittoon erilaiset elämäntavat hyväksytään ja tunnustetaan, ja ne asetetaan samaan oikeudelliseen asemaan. Se seisoo kaikkien vääryyttä kokevien puolella ja vastustaa yhteiskunnan vähemmistöjä syrjivää liikehdintää. Tämä on lainaus DKP:n ohjelmasta. Selbstbestimmtes Leben heißt auch selbstbestimmte Sexualität. Wir lehnen die bürgerliche Moral und das überkommene Idealbild der bürgerlichen Familie als gesellschaftliche Norm ab. Wir wollen in einer Gesellschaft leben, in der homosexuelle Beziehungen gleichberechtigt neben heterosexuellen bestehen und die von vielfältigen Formen des Zusammenlebens geprägt ist. Aus dem Zukunftspapier der SDRJ. Itsemääräämisoikeus omaan elämään tarkoittaa myös itsemääräämisoikeutta omaan seksuaalisuuteensa. Emme hyväksy porvarillista moraalia ja sen yliihannoivaa ideaalikuvaa porvarillisesta avioliitosta yhteiskunnan normina. Haluamme elää yhteiskunnassa, jossa homoseksuaaliset ja heteroseksuaaliset suhteet ovat oikeutettuja ja yhdessä elämisen moninaiset muodot ovat hyväksyttyjä. Tämä on ote SDAJ:n tulevaisuuspaperista. Die SDAJ ist der Jugendverband, der uns nahesteht. Niin, se on nuorisojärjestö. DKP Queer befasst sich vor allem mit der sexuellen Orientierung, Geschlechtern und Praktiken menschlicher Sexualität. Ziel unserer Arbeit ist eine Gesellschaft, in der die genannten drei Aspekte keine Bedeutung mehr bei der Bewertung einer Person haben. Unser Wirken zum Erreichen dieses Ziels richtet sich nach innen, nicht nur in die DKP, sondern vielmehr in die internationale Arbeiterbewegung, als auch nach außen in die Community mit ihrem auf Toleranz und Akzeptanz beschränkten bürgerlichen Programm. DKP-Queer koskee ensisijaisesti seksuaalista suuntautumista, sukupuolta
ja inhimillisen seksuaalisuuden käytäntöjä. Tavoitteenamme on yhteiskunta, jossa nämä kolme näkökantaa eivät enää merkitse mitään henkilöä arvioitaessa. Työmme tämän tavoitteen saavuttamiseksi on suunnattu sisäänpäin, ei vain DKP:hen, vaan pikemminkin kansainväliseen työväenliikkeeseen ja myöskin ulospäin yhteisöön, jotta rajoittuneeseen porvarilliseen ohjelmaan saadaan hyväksyntää ja suvaitsevaisuutta. Dazu bedienen wir uns verschiedenster Mittel. Wir bringen viermal im Jahr das Magazin Retten wir als Schwerpunktmagazin heraus. Als Öffentlichkeitsmaterial bedienen wir uns aber auch Aufkleber, Flyer und Plakaten. Tähän käytämme erilaisia keinoja. Julkaisemme 4 kertaa vuodessa lehden Red and Queer painopistelehtenä. Julkisena materiaalina käytämme myös tarroja, lehtisiä ja julisteita. So haben wir seit unserer Gründung auch eine gut gepflegte Homepage. Wir beteiligen uns auch bundesweit an CSD Christopher Speed Day Pride Veranstaltungen. Infostände von uns gibt es auch auf den UZ Pressefesten, den SDRJ Festival der Jugend und den SDRJ Pfingstcamps. Meillä on myös perustamisesta lähtien ollut hyvin hoidetut kotisivut netissä. Osallistumme myös valtakunnallisiin CDS Christopher Day Street Pride-tapahtumiin. Meillä on myös tietopiste tai standi UZ lehdistöfestivaaleilla, SDAJin, tämä sosialistinen saksalainen työläisnuoriso, heidän nuorisofestivaaleillaan ja heidän helluntaileireillään. Aber auch auf anderen DKP- und SDAJ-Veranstaltungen Kongressen sind wir zu finden. Osallistumme myös muihin DKP- ja SDAJ:n tilaisuuksiin ja kongresseihin. Wir sehen uns in der Tradition der demokratischen Lesben- und Schwuleninitiative DELSI, die 1994 als Organisation aufgelöst wurde. Näemme itsemme demokraattisten lesbojen ja homojen aloite, eli tämä on tämä DELSI-järjestön edustajana, joka lopetettiin vuonna 1994 ja näiden perinteiden säilyttäjänä. Inhaltliche Schwerpunkte sind unsere Forderungen, die wir 2011 beschlossen haben. Zurzeit läuft bei uns eine Kampagne gegen Rassismus, Antikommunismus und Militarismus in der Lesbisch-Schwulen-Bewegung, die bis zum UZ-Pressefest im Juli 2016 laufen wird. Im Januar starten wir eine Kampagne zur Umbenennung einer Straße in Berlin, die Ronald-M.-Scharnikow-Straße. Ein schwuler Autor, der als letzter BRD-Bürger in die DDR eingereist und dort auch DDR-Bürger wurde. DKP Queer ei ole suuri, kuten jotkut saattavat ajatella. Aktiivisesti työskentelee noin 10 naispuolista toveria DKP Queerissä mukana. Lisäksi vielä 15 henkilöä työskentelee meillä. Noin 200 lähetään säännöllisesti tietoja. Kutsumme mielellään itseämme DKPn homotoimikunnaksi. DKP, joka valitettavasti puhuu myös vähän tosiasioita vastaan, tämä puhuu vähän myös tosiasioita vastaan, koska mutta se ei ole ihan tarkoitus. Meihin on liittynyt lähes yksinomaan homoja ja biseksuaalisia miehiä. Iloitsisimme suuresti, jos saisimme joukkoomme lesboja ja biseksuaalisia naisia, samoin kuin trans- ja intersukupuolisia ihmisiä. Ja ensi viikonloppuna pidetään 30. päivä. Oho. Joo.
Okei. Eli tärkeimmät aiheemme ovat vaatimuksemme, jotka olemme päättäneet vuonna 2011. Tällä hetkellä me toimimme rasismia, antikommunismia ja militarismia homo- ja lesboliikettä vastaan, joka jatkuu kunnes uutiset lehdistöfestivaali on heinäkuussa 2016. Tammikuussa käynnistetään kampanja kadun nimeämiseksi Berliinissä Ronald M. Sernikau kadulla. Die Kapitulier ist nicht groß wie manch einer denken mag. Aktiv arbeiten rund 10 Genossen bei DKP Queer mit. Weitere 15 arbeiten uns zu und 200 bekommen regelmäßig Informationen von uns zugeschickt. Sanoitte näistä, mä voin toistaa tämän. DKP ei ole niin suuri kuin monet muut voisivat ajatella. Aktiivisesti työskentelee noin 10 naispuolista toveria siellä mukana ja lisäksi vielä 15 henkilöä. Noin 200 lähetetään säännöllisesti tietoja. Man bezeichnet uns auch gerne als Schwulenkommission der DKP, was leider auch ein wenig den Tatsachen entspricht, aber nicht gewollt ist. Wir haben leider fast nur schwule und bisexuelle Männer, die bei uns mitarbeiten. Wir würden uns sehr darüber freuen, wenn wir mehr lesbische und bisexuelle Frauen sowie Trans- und Intermenschen bei uns hätten. Kutsumme mielellään itseämme DKP:n homotoimikunnaksi, joka valitettavasti puhuu myös vähän tosiasioita vastaan, mutta ei ole tahallista. Meihin on liittynyt lähes yksinomaan homoja ja biseksuaalisia miehiä. Iloitsisimme suuresti, jos saisimme joukkoomme lesboja ja biseksuaalisia naisia, samoin kuin trans- ja intersukupuolisia ihmisiä. Am nächsten Wochenende findet in Hamburg unser 30. Bundestreffen statt. Auf den 2 bis 4 Bundestreffen im Jahr organisieren wir unsere Arbeit, werten die vergangene Arbeit aus, fassen Beschlüsse und bilden uns weiter. Diese Treffen sind offen und finden überall in der BRD statt. Ensi viikonloppuna pidetään meidän 30. kansallinen kokous Hampurissa. Kokoonnumme 2-4 kertaa vuodessa kansalliseen kokoukseen, jossa organisoimme työtämme, arvioimme aiempaa työskentelyämme, teemme päätöksiä ja kehitämme itseämme edelleen. Nämä kokoukset ovat avoimia ja tapahtuvat kaikkialla Saksassa. So waren auch die letzten Bundestreffen unsere Bildungsthemen Geschlecht, wo wir die verschiedenen Herangehensweisen von DKP Queer, Partei Die Linke Queer und dem Lesben- und Schwulenverband in Deutschland verglichen. Sexarbeit, queere Gewerkschaftsarbeit, Homosexualität in der DDR, Pinkwash in Israel, die KPD und der Paragraf 175. Auf dem 30. Treffen wird die Queerpolitik in Schülerparteien, wie auch hier in Finnland, Bildungsthema sein. Edellisessä kansallisessa kokouksessa oli meidän koulutuksemme teemana sukupuoli, jolloin vertasimme DKP Queerin, PLD Queerin ja LSVD:n ja seksityön, queer-liittotyön, homoseksuaalisuus DDR:ssä ja Pinkwashin Israelin KPD:n ja pykälä 175, näin jotakin yhdistyksiä, näiden erilaisia lähestymistapoja. Kun meillä on tämä 30. tapaaminen, meidän koulutusteemana on queer-politiikka veljespuolueissa, myöskin tämän Suomessa. Mein persönlicher Schwerpunkt bei DKP Queer ist die Ehe. Ich persönlich lehne die bürgerliche Ehe ab. In unseren Forderungen schreiben wir, alle freiwillig eingegangenen Beziehungen zwischen Menschen, in welcher Konstellation auch immer, egal ob in einer Ehe oder nicht, sind gleichberechtigt zu behandeln. Minun henkilökohtainen painopistealueeni DKP Queerissä on avioliitto. Minä henkilökohtaisesti en hyväksy porvarillista avioliittoa. Meidän vaatimuksemme ovat kaikkia vapaaehtoisesti solmittuja suhteita ihmisten välillä, missä tahansa muodossa, joko avioliitossa tai ei, olisi kohdeltava tasavertaisesti. Wir lehnen das Lebenspartnerschaftsgesetz als Ehelait ab. Emme hyväksy avioliiton asettamista erikoisasemaan muihin parisuhteisiin nähden. Das allgemeine Gleichbehandlungsgesetz
Die Umsetzung einer EU-Richtlinie sieht aus wie sexuelle Emanzipation, zielt aber eigentlich, wie alles in der EU, auf europaweite Durchsetzung der Kapitallogik ab. Näyttää siltä, että yleisen syrjinnän kieltävän pykälän, joka on EU-direktiivin päätös, esimerkiksi seksuaalinen vapautuminen, tavoitteena on itse asiassa Euroopan laajuinen pääoman täytäntöönpano kapitalistisen logiikan mukaan. Notwendig ist ein viel weitergehender, tatsächlich durchsetzbarer Schutz vor Diskriminierung. Tarvitaan paljon laajempaa suojaa syrjinnältä. Nicht nur die Ehe und die Familie herkömmlicher Art, sondern auch andere Beziehungsgemeinschaften, in denen Menschen Verantwortung füreinander übernehmen, sind gleichberechtigt zu behandeln und im Grundgesetz in den Schutz der staatlichen Ordnung zu stellen. Aus den Forderungen von DKP 4. Ei vain avioliiton ja perheen tavanomaista tyyppiä, vaan myös muita siihen liittyviä yhteisöjä, joissa ihmiset ottavat vastuun toisistaan, on kohdeltava tasavertaisesti ja heidän on oltava valtion suojeluksessa perustuslain mukaan. Ote on DKP:n meidän vaatimuksemme. Zum Thema. Der Begriff sozialistischer Humanismus mag für viele plakativ erscheinen. Für uns aber hat er konkrete Bedeutung. Teemaan liittyen. Tässä on linkkejä. Termi sosialistinen humanismi voi tuntua monesta silmiinpistävältä, mutta meillä sillä on käytännön merkitystä. Erfordert aktives Eintreten für den Fortschritt, für das wahrhaft Menschliche. Er orientiert sich auf die tatsächlichen Bedürfnisse der Menschen, betrachtet den Menschen als das höchste Wesen, und weist seine allseitige Entwicklung, die völlige Umgestaltung der sozialen Verhältnisse voraussetzt. Se vaatii aktiivista sitoutumista, edistymistä. Ihmisen todelliseen edistymiseen. Se perustuu todellisiin tarpeisiin. Persoonallisuuden monipuoliseen kehittymiseen kuuluu sukupuolen ja seksuaalisuuden vapaa kehittyminen yhdistettynä elämän ja rakastamisen tavan itsemääräämisoikeuteen. Vapaan kehittymisen salliminen tarkoittaa itsemääräämisoikeuden arvostamista, ei arvioimista. Zur allseitigen Entwicklung der Persönlichkeit gehört auch die freie Entfaltung des Geschlechts und der Sexualität, verbunden mit der Selbstbestimmung der Lebens- und Lebensweisen. Freie Entfaltung zuzulassen bedeutet, frei zur Selbstbestimmung zu gewähren und nicht zu bewerten. Tämä aika alkaa vapaudella määritellä itsensä, sukupuolensa, elämäntapansa, samoin kuin roolinsa yhteiskunnassa. Ihmisten jakaminen kahteen ennalta sovittuun sukupuoleen alkaa jo syntymästä. Tämä ei sovi kaikille ja on siksi poistettava. Tavoitteemme on, ettei ihmistä arvioitaessa kiinnitetä huomiota sukupuoleen, seksuaalisuuteen eikä syntyperään. Syntymässä lapsen sukupuolta ei merkitä henkilötodistukseen tai muihin dokumentteihin. Tulisi olla mahdollisuus valita sukupuolineutraali etunimi. Soltiainen.
beginnt mit der Freiheit, sich sein Geschlecht, seine Lebensart sowie seine Rolle in der Gesellschaft selbst definieren zu können. Die Einteilung der Menschen ausschließlich in zwei durch Geburt vorgegebene Geschlechter passt nicht für alle Menschen und wird daher abgeschafft. Unser Ziel ist, dass weder dem Geschlecht noch der Sexualität noch der Herkunft bei der Beurteilung eines Menschen Bedeutung beigemessen wird. Bei Geburt darf das Geschlecht weder im Ausweis noch in sonstigen Dokumenten aufgenommen werden. Es muss die Möglichkeit gegeben sein, einen geschlechtsneutralen Vornamen zu wählen. Wir fordern den Operationszwang bei doppelgeschlechtlichen, die Zwangstherapien, die amtlichen Geschlechtszuweisungen und die Geschlechtsspezifizierung in behördlichen Dokumenten abzuschaffen. Vaadimme poistettavaksi biseksuaalisten pakkohoitoa, pakkoterapioita, virallista sukupuolta osoittavat dokumentit ja sukupuolisesti erittelevät viralliset dokumentit. Nach einem Urteil des Bundesverfassungsgerichts sind insbesondere Zwangsoperationen verfassungswidrig. Nicht nur das zeigt, dass unsere Forderungen nicht aus der Luft gegriffen sind. Es muss möglich sein, den Vornamen ohne diskriminierende Verfahren beim Standesamt ändern zu lassen. Perustuslakituomioistuin on tehnyt perustuslain vastaisia pakkotoimenpiteitä. Tämä osoittaa, että vaatimukset eivät ole tuulesta temmattuja. Pitää olla mahdollisuus muuttaa etunimi maistraatissa ilman syrjintää. Sexualität und Lebensweise sind keine Krankheiten. Seksuaalisuus ja elämäntapa eivät ole sairauksia. Im medizinischen System müssen sämtliche Behandler zur Abrechnung mit den Krankenkassen eine Klassifikation nach dem sogenannten ICD, internationale statistische Klassifikation der Krankheiten und verwandter Gesundheitsprobleme, einem Handbuch mit Kriterien zur Einteilung von Krankheiten zu Schlüsselziffern, welches von der WHO herausgegeben wird, durchführen. Lääketieteellisessä systeemissä kaikki käsittelyjen selvitykset tehdään sairaskassojen luokituksen mukaan. Saksassa on sairaskassa, meillä on sitten joku muu. Tämä niin sanottu ICD-luokitus. Vaihtoehtoisesti on käytetty erityisesti psyykkisissä sairauksissa usein tämmöistä kuin DSM, Diagnostic and mielenterveyden häiriöt. Nämä häiriöt on ICD-systeemissä selitetty, eli tässä nyt selitetään. Alternativ wird besonders bei psychischen Erkrankungen häufig das DSM, Diagnostisches und Statistisches Handbuch der psychischen Erkrankungen benutzt und diese Diagnosen in das ICD-System übersetzt. DSM on julkaissut Amerikan psykiatrisessa yhdistyksessä julkaisun. Ja yksi olennainen ero näiden kahden järjestelmän välillä on, kun tarkastellaan kysymystä homoseksuaalisuudesta. ICD-ssä homoseksuaalisuus poistettiin tautiluetteloista vasta vuonna 1992. DSM:ssä tämä poisto toteutettiin jo 1973. Molemmissa näissä töissä on kuitenkin luku parafiliasta. En osannut tätä sen kummemmin suomentaa, enkä keli nyt katsomaan. Jossa häiriöt seksuaalisuudessa tuomitaan. Das DSM wird von der amerikanischen psychiatrischen Vereinigung herausgegeben. Ein Unterschied zwischen beiden Systemen wird zum Beispiel deutlich, wenn man den Aspekt der Homosexualität betrachtet. Im ICD wurde Homosexualität erst 92 auf den Krankheitsliste gestrichen, im DSM wurde diese Streichung bereits 1973 durchgeführt. In beiden Werken findet sich aber noch immer ein Kapitel zur Paraphilie, in welchen Spürungen der Sexualpräferenz erfasst werden.
Wir fordern die ersatzlose Streichung all jener Kennziffern in der ICD und im DSM, die sich auf die Klassifizierung von Lebens- und Dienstweisen beziehen. Wir fordern insbesondere die Streichung aller Passagen, Diagnosen und Schlüssel, in denen Menschen aufgrund ihrer Sexualität und oder ihrer Lebensweise als krank eingestuft werden. Aus der Kategorisierung unserer Forderung. Vaadimme näiden kohtien täydellistä poistamista ICD-10 ja DSM:ssä, joiden perusteella tuomitaan eri elämän ja rakastamisen tapoja. Vaadimme erityisesti, että poistetaan kohtia, diagnoosia ja alakohtia, joissa ihmiset luokitellaan sairaiksi heidän seksuaalisuutensa tai elämäntapansa vuoksi. Ja tämä on ote DKP-Queerin vaatimuksiamme. In 34 Staaten Europas können Transmenschen ihre Geschlechtsidentität immer noch nicht ohne Sterilisierung, Scheidung oder psychiatrischer Diagnose anerkennen lassen, ohne psychisch krank zu sein. Durch diese erniedrigenden und missbräuchlichen Prozeduren, die Transmenschen über sich ergehen lassen müssen, um ihren rechtlichen Namen und ihr Geschlecht zu ändern, stehen Transmenschen auf dem Abseits. 34 maassa Euroopassa transihmiset eivät voi tunnustaa sukupuoli-identiteettiään ilman sterilointia, avioeroa tai saamatta psykiatrista diagnoosia. Tämän halventavan ja loukkaavan menettelyn vuoksi jokaisen heistä täytyy kohdata muuttaakseen nimensä ja sukupuolisuutensa. Ja transihmiset ja tästä johtuen transihmiset ovat usein syrjäytyneitä. In der Schweiz zum Beispiel ist für die Namensänderung die Verwaltung des Wohnsitzkantons zuständig. Und für die Änderung des amtlichen Geschlechts muss beim Zivilgericht des Wohnorts Klage eingereicht werden. Die Bedingungen, welche die Gerichte für die rechtliche Änderung stellen, sind unterschiedlich. Jedoch wird zumeist ein Nachweis für medizinische Eingriffe und Unfruchtbarkeit verlangt. Teilweise auch eine Sterilisierung. Was Geschlecht und Namen nicht rechtlich ändern lässt, muss Identitätsdokumente benutzen, bei denen Identität und Erscheinungsbild nicht zusammenpassen. Dies führt zu problematischen Situationen im Alltag und wäre durch eine humane Gesetzgebung zu verhindern. Sveitsissä esimerkiksi nimen muutokseen tarvitaan asuinkantonin hallinnon lupa ja sukupuolen muutokseen kotipaikan siviilioikeudessa pitää todeta ja kirjata henkilön vastuullinen toiminta. Tuomioistuimessa kuitenkin usein vaaditaan lääketieteellisiä toimenpiteitä tai vaaditaan hedelmättömyyttä, joskus myös sterilointia. Ne, jotka eivät anna laillisesti muuttaa sukupuolta ja nimiä, heidän on käytettävä henkilötodistuksia, jotka eivät vastaa identiteettiä ja ulkonäköä. Tämä johtaa ongelmatilanteisiin jokapäiväisessä elämässä. Ja tämä tilanne olisi estetty humaanilla lainsäädännöllä. Es ist anbetracht der diskriminierenden Situation nicht verwunderlich, dass 73% aller Transmenschen in Europa angeben, dass sie ein besseres Leben führen könnten, wenn die Gesetzgebung zur Personenstandsänderung eine andere bessere wäre. Ei ole yllättävää, että 73% kaikista transihmisistä Euroopassa sanovat, että he voisivat elää parempaa elämää, jos lainsäädäntö sallisi heidän muuttaa siviilisäätyä. 2014 haben einige wenige bürgerliche Staaten Gesetzesänderungen durchgeführt oder zumindest angekündigt, unter anderem Dänemark und Malta. Vuonna 2014 muutama porvarillinen valtio teki lakimuutoksen tai ainakin ilmoitti siitä, muun muassa Tanska ja Malta. Transmenschen wird an jedem Würde und Respekt verwehrt, solange ihre Dokumente nicht ihrer Geschlechtsidentität entsprechen, sagt die Geschäftsführerin von Transgender Europe, Julia Erd. Die Organisation arbeitet seit längerem an einer Verbesserung der gesetzlichen Situation. Transihmiset eivät voi elää elämänsä arvokkaasti ja kunnioittavasti niin kauan, kun heidän dokumenttinsa eivät vastaa heidän sukupuoli-identiteettiään.
sanoo toimitusjohtaja Julia Ert, Transgender Europe. Organisaatio on työskennellyt jonkin aikaa pyrkiäkseen parantamaan oikeudellista tilannetta. Die inkorrekte Geschlechtsinformation in Pässen und anderen Dokumenten führt unter anderem bei Reisen, Kontoeröffnungen oder der Wohnungssuche häufig zu erzwungenen Outings, Schikanen, Diskriminierungen, Beschuldigungen und Gewalt. Virheelliset tiedot sukupuolesta passeissa ja muissa asiakirjoissa aiheuttavat ongelmia muun muassa matkustaessa, haittaavat tilin avaamista tai asunnon hakemista. Se aiheuttaa häirintää, syrjintää, syytöksiä ja väkivaltaa. In der BRD hat das Bundesverfassungsgericht sich in zahlreichen Entscheidungen in dem TSG, transsexuellen Gesetz, befasst und folgende Vorschriften verfassungswidrig erklärt. Die Altersgrenze von 25 Jahren für die Personenstandsänderung, große Lösung, verstößt gegen den Gleichheitssatz im Grundgesetz. Ebenso die Altersgrenze von 25 Jahren für die Vornamensänderung. Eine Person ist bereits nach Änderung ihres Vornamens entsprechend ihrem neuen Rollenverständnis anzureden und anzuschreiben, auch wenn noch keine geschlechtsangleichende Operation erfolgt ist. Saksassa liittovaltion perustuslakituomioistuin on käsitellyt useissa päätöksissä TSG:n kanssa, eli transseksuaalilaki, heidän kanssaan perustuslain vastaisia päätöksiä. En ole näitä kaikkia tänne pystynyt suomentamaan. Täällä on hyvin paljon näitä päätöksiä. Eli joo. Minulla ei ollut enempää näitä tässä, että tässä on hyvin paljon erilaisia oikeuksia ja vääryksiä, mitä on muutettu. En ole näitä kaikkia lakeja suomentanut. Wir können es so machen, dass in der BRD, dass GVB viele Abschnitte im transsexuellen Gesetz für verfassungswidrig erklärt hat. Ja. Monet, niissä on käsitelty monia näitä asioita, jotka vaikuttavat transseksuaaleihin ja sitten homoihin ja näihin, ja yritetty näitä korjata. Ja näissä on päästy jo oikealle tielle, mutta työtä on vielä paljon. Das Problem ist allerdings, dass viele von den Gesetzestexten, die jetzt für verfassungswidrig erklärt wurden, noch nicht umgesetzt sind. Teile davon schon, Teile davon verspätet.
aber ein Großteil noch immer nicht. Damit ist die BRD zwar schon recht weit, aber ausreichend ist die noch lange nicht. Vielen Dank. Joo, tämä on silleen niin kuin hankala, että joitakin asioita on toteutettu ja joitakin on toteuttamatta ja pyritään kuitenkin sitten näitä asioita saamaan toteuttamaan, mutta tämä on työtä, joka on vielä kesken ja pyrimme kuitenkin saamaan sitten nämä toivotut asiat voimaan, mitä tässä on puhuttu. Kiitos.